Moikka! Mäpä ajattelin nyt tänään yllättää teidät ja teen videopostauksen. Multa on sellaista ihan toivottukin ja mä kerran on sellaisen siis aivan täysin läpällä tehnyt. Siitä on joku muutama viikko ja sehän oli ihan hirveä. Plus että mä en edes puhunut siihen yhtään mitään. Mä äsken laitoin vähän tonne uuniin syötävää. Itse asiassa just ehkä näkyy vähän jotain. Mä en oo syönyt tänään vielä ollenkaan kunnolla ja musta tuntuu, että nyt tänä ajan kun mä oon ollut kipeänä, niin mulla ei oikein ollut nälkä. Mulla on ihan siis lähtenyt kokonaan toi ruokahalu. Mä en tiedä johtuuko se tosiaan noista antibiooteista vai mistä, mutta niin on päässyt käymään. Siis mä näen tosi huonosti täällä silmällä tällä hetkellä. Ja itse asiassa mä vähän ärsyttää, kun mä näen itteni tosta vierestä, koko ajan mä vähän siirrän sitä. Noin. Niin, mä en tiedä näkyisiköhän toi mun pupilli. Tää on vähän hämärää, mun piti kuvata tossa jo aikaisemminkin, mutta ei sit tullut yhtään mitään. Tää ei olekaan ihan niin helppoa, mitä mä kuvittelin. Ja niin, mä en tiedä, nyt mä en tietenkään näe tosta sivusta, että miten tää zoomaaks tää nyt tähän silmään. En näe nyt ollenkaan, mutta siis tää on se mun kipeä silmä, missä pitäisi olla toi pupilli aika iso noiden lääkkeiden takia. Niin mulla ei tosiaan nyt tässä ole yhtään mitään pointtia, koska mä oikeastaan teen tämän videon nyt ihan vaan sen takia, kun mulla on ihan hirveän tylsä päivä ollut. Mun poikaystävä on ollut nytten tosiaan tämän päivän siellä sairaalassa ja huomenna vasta leikataan, joten se on vielä huomisenkin siellä ja varmaan vielä maanantai-tiistai välisenkin yön. Niin mulla on vähän tylsää täällä, koska mäkään oikein hirveästi pysty tehdä mitään. Mä en kauheasti viiti tonne ulos mennä, kun se valo häikäisee niin paljon tohon silmään. Mutta mä kävin nyt sitten kattoo Sami tossa äsken, siis mun poikaystävän nimi on siis Sami. Niin kävin kattoo sitä tuossa Töölön sairaalassa. Meiltähän kävelee sinne ihan, niin mä lähdin sitten käveleen, kun mä ajattelin, että mä tuun hulluksi, jos mä oon vaan täällä sisällä koko ajan. Ja sit mä menin ihan käveleen sinne ja sitten kun tuolla ulkona on niin hirveän kirkasta, kun siellä paistaa aurinko ja sitten on tullut vielä lunta lisää, niin siellä on vaan niin perhanan kirkasta, niin mulla oli ihan hirveän vaikea kävellä tuolla. Koska sen lisäksi tosiaan, että on valoherkkä, niin kun, nyt kun siinä on niin kaikki antibiootteja, niin tippoja, mitä mä joudun laittaa, plus että siitä, koska se on tulehtunut, niin mä näen tosi huonosti tällä toisella, tällä oikealla silmällä. Mä näen silleen jotenkin sumeesti vähän ja sit se tuntuu siltä, että olisi joku toisen ihmisen rillit päässä. Että se menee vähän silleen niinku... No tuntuu, että se vaikuttaa tasapainoon ja kaikkea. Anyway, oli siis vaikea kävellä sinne. Mutta oli kyllä ihana kuitenkin, koska siellä oli niin kiva ilma. Ja... Mulle ei oikein ole mitään punaista lankaa tässä. Nyt. Mä haluaisin vaan nyt saada jotain materiaalia, että mä voisin vähän kokeilla sitten sitä Windows Movie Makeria. Että mä saisin jotain tekemistä nyt sitten tälle illalle. Niin mä haluaisin kokeilla, että jos mä osaisin sitten vähän editoida. Mut mulla ei valitettavasti oo mitään musiikkia mun koneella. Niin. Tässä ei nyt tuolla ole mitään taustamusiikkia, mutta tässä varmaan jotain latailla, että jos mä nyt innostun näitä videoita tekee, niin vähän, että olisi jotain musiikkia taustalla. Nyt tässä varmaan kuuluu vaan toi munakello. Toi Ikean toi uuni. Tai mä luulen, että se on Ikea, mä en ole ihan varma oliko se Ikea. Täällä on aika paljon Ikeaa tässä meidän keittiössä. Niin siinä on toi munakello kiinni siinä uunissa. Niin, se on aika hyvä itse asiassa silleen. Mut no ei varmaan alkaa olla kohta valmiita, mun täytyy varmaan kohta lopettaa tää. Mut joka tapauksessa varmaan kuulette, että se äänensä saattaa vähän tossa häiritä. En mä oikein tiedä, että onko mulla nyt silleen hirveästi
sen kummempaa asiaa, ei mutta kauheasti mitään tapahtunut tässä. Mä oon vaan ollut kotona. Lueskellut vähän muiden blogeja aamulla ja sellaista. Mun pitäisi lukea yhtä kirjaa, jotta mä voisin tehdä yhden kirjallisuuden esseen. Itse asiassa 2 kirjallisuuden esseitä, mutta mä en pysty lukemaan tällä hetkellä. Just on pystynyt olemaan jo koneella. Mä pystyn silleen koneella tekemään juttuja, mutta en pysty oikein sitten vielä lukea. Ja sori kun mulla ajatukset heittelehtii ihan miten sattuu. Noi antibiootit on tehnyt musta niinku tyhmän. Tälleen suoraan sanottuna. Plus että mulla on niin hirveä nälkä, niin mulla ei ajatus kulje nyt ollenkaan. Niin. Ehkä mä oon saanut materiaalia nyt sen verran, että mä saisin edes jonkunlaisen videon tehtyä. Ja ehkä ensi kerralla kun mä teen jonkun videon, niin mulla on siihen joku aihe, ettei se mene tällaiseksi turhaksi selittämiseksi, jos ei ole niinku minkäänlaista päätä eikä häntää. Mä lopetan tän nyt. Moikka!